No niin, ja tervepä terve, arvon katselijat, se on Tikru Kakkonen paikalla, ja tänään jatketaan toista kertaa, tai itse asiassa jatketaan ensimmäistä kertaa, Beyond Good and Evilia eteenpäin. Tosiaan viimeksi starttailtiin peli, pikkasen teknisiä ongelmia, pahoittelut siitä. Se oli ihan yksinkertaisesti siitä kiinni, että mulla oli vähän kiire, että mä saan sen sille kanavan vuosipäivälle. Niin sen takia mä vaikka mä huomasin, että ne tekstitykset kusee, niin mä jatkoin eteenpäin, koska se tosiaan meni vähän tiukille. Näin jälkikäteen ei sinne toisi itse asiassa niin kauan mennyt, että mä olisin saanut fiksattua sen, mutta se meni näin. Se oli ihan tavallaan hauska, että kaikkien näiden vuosien jälkeen niin edelleenkään ihan kaikkea osata kumminkaan. Mutta anyway, joo, tosiaan erittäin hämmentävä aloitus tälle pelille, että tää vaikka tää aika erilaiselta, mitä mä itse kuvittelin, että minkälainen tää tulee olemaan, ja vähän oltiin pihalla kaikesta. Ja tota, edelleenkin ollaan vähän pihalla, me ollaan täällä baarissa. Ja yksi hyvä vinkki tuli, jonka mä itse asiassa, mä pikkasen vilkasin walkthroughta, en kattonut tarkkaan, ja mä edelleenkään tiedä tarkkaan, että painanko mä jotain? Ihan tarkkaan, että mitä me meinataan tehdä, mutta tosiaan tää kuvaussysteemi, niin siihen tosiaan tarkoitus oli erilaisia eläimiä kuvata, ja mä jotenkin heti ajattelin, että no, se tarkoittaa tietysti villieläimiä, sellaisia, jotka elää luonnossa. Mutta siis faktahan on, että tää nyt on aika monenlaista eläjää, ihan tällaista niin kuin sellaista, jotka osaa puhua ja olla täällä ja elää tätä samaa elämää kuin me ihmisenä. Ei siis näitä kaikkia eläimiä voi kuvata. Carcharodon sapiens, eli siis... Joo. Identified, dated, filed. Eli näemme tosiaan siellä alkumestassakin oli muutamia sellaisia, joita oltais voitu kuvata, mutta mä en tosiaan sitä... Okay, your role of film is finished. Joo, nyt me saadaan tää. Bravo, Jade. I'll send you the zoom. Olipa tosi innokkaasti. And I'll recharge your film. Bravo, Jade. Joo. Mut joo, eli siis kaikkia periaatteessa... Me pystytäänkö me itseasiassa... Todellakin varmaan pystytään. Me pitää vissiin mennä vähän niinku... Hetkinen, kauemmas. Jop. Mut tää jotenkin, tää on siis... Itseasiassa... Perfect. I'll date and file it. Siis siinä mielessä tosi hauska, että mä jotenkin automaattisesti heti ajattelin, että se tarkoittaa nimenomaan vaan villieläimiä, että vaikka nämä on eläimiä, niin jotenkin kun nämä vaan elää ihan samalla lailla kuin me, niin mä en jotenkin ajatellut niitä eläimiä. Että se oli jotenkin tosi mielenkiintoinen ja hauska niin kuin hoksata. Niin siis on sama toi. Homo sapiens, niin ihminen, aivan, onhan ihminenkin elää. Okay, I'll file it. Nähän se on. Mut joo, pitää nyt vähän taas niinku, mä sain jo hyvän sellasen ajattelumalli, että kaikkia eläimiä kuvataan, mut nyt pitää tosiaan saada taas se, että oikeesti kaikkia eläimiä kuvataan. Eli myös, eikö toi ihan ihminen? Oon. No, mut eikö mä saa susta kuvaa? Todellakin mä saan susta kuvan. Taurus sapiens. Niin, eli kaikki sapiensit on sit sellaisia niinku... Bravo, Jade. Älykkäitä. Ihmismäisiä. Nimeämisten perusteella. No, tämähän oli se... Itse kun mä menen koko ajan, kun toi on shiftissä toi... Mä en tiedä, pitäisikö mun muuttaa... Muuttaa tuota button mappingia. Onks sä joku? Sä et oo mun mielestä ihminen kumminkaan. Capra sapiens. It's going very well. Good hunting. Siis mä löytän, siis mehän saa tehdä törkeästi rahaa, kun mä rupesin miettiä, kun meillä meni niin paljon rahaa sieltä. Joo, eihän tässä ole mitään hätää. Mutta tota joo, mä en ihan tiedä, mitä meidän nyt kannattaisi tässä ruveta seuraavaksi tekee. Koska tosiaan sinne Black Isleihan meidän pitäisi mennä. Mutta tota... Niin. Miks teillä jotain? Hei Seven! You said something, Rufus. Niin, another thing. Mitä? Tätä haluan yllätä mulle. Se on kyllä se, että vaan... Mä haluan sijoitella niinku tälle sun kaverille. Niinku me juteltiin sulle, joo. Joo. Juteltiinko me kaikille? Et siis me ei mun mielestä tolle baarimikalle ainakaan juteltu. Juteltiinko me sulle?
Ja kun sä halusit pelata, me voitais kyllä pelata sun kanssa, mutta tota... problems? Who me? Nah! It just almost Rudd got that strong, but everything's fine. It's that other shark over there that's gonna have some problems. Rufus? Niin on haita. Yes, man. I don't know what he's up to, but I ain't kosher. Okay, maybe I wasn't exactly clear-headed. But I definitely seen him doing something. He was all nervous. He was hiding something under his coat. And he went up back there towards the closet up there. Okay. Closet up there. Pistäkö me nyt jotain? Yes. Closet up there. Siis niinku täällä vaan. Joo, tää haluaa koodi. Miks tääkin haluaa koodi? Mut tää? Onks täälläkin joku? Joo, toi oli toimien kanssa pystyy pelaa. Ja kyllä se haluaa koodi. Eihän toi antanut mitään koodi, ei vissi. Mut joo, vähän on kyllä silleen niinku... Tää tosiaan olikin, mä luulin, että taisi olla tosi lineaarinen peli, mutta tää olikin aika, että tää pystyy vähän niinku tekee kaikkea vähän missä järjestyksessä tahansa. Mut joo, jotain tälle. Hi Mo. Siis onko se nimi oikeesti niinku Mo? Silleen niinku vähän sama kuin Simpsons. Tietysti se tarkoittaa niinku niin. Hey Jade, what brings you here? Say, the last Dom's attack was pretty close to your place, wasn't it? Much damage? Things got a little close for comfort, but we came out of it all right. I've got a good geek going taking pictures of the science center. The inventory of all the animals on hill is. Yep, I get about 100 to 3000 units per photo. Not bad, not bad at all. Why, what's up? You got something better than that? Much better, Jade. Much, much better. Okay, parempi deal. Okay. Can you keep a secret? My lips are sealed. Listen to this. I'm too old to do it, but you, I'm sure you could. A treasure, Jade. A fabulous treasure hidden for hundreds of years in the crater of the volcano. Just lying there, begging to be picked up off the ground. But shh. Okay. Mut me ei tostakaan vissiin saatu mitään niinkun varsinaista tehtävää tai niinkun merkkejä jonnekin mappiin, varmaankaan. Mikä tää on? Okei. Okay. Kaik koodeja tarvii niinku joka paikka. Okei, okay, mut sähän osit pelata. You better believe it, nobody's stupid enough to bet against me. Can you tell me the rules? Sure, it's easy. You have to get rid of all the pallets that are on your side. To do so, you aim with them and you shoot with... Okay. Lucky pearl up for grabs. Many have tried, but I've still got my lucky pearl. Joo, näitä pearlejähän tosiaan tarvitsee, että saadaan päivityksiä ostettua siellä... Sarvikuonojen mettässä. Mettässä? Mitä? Mestässä? Mitä? Best man win. Mä en oo mies. Kyllä mä otan varmaan treeningin nyt ihan oikeesti alkuun. Go! Okay, siis miten? Siis niinkun... Haha! Ei siis käytännössä mun pitää vaan saada niinku kaikki. Tää itseasiassa aika hauska peli. Mä oon ihan paska tässä. Tosiaan pystyy, sieltä tulee noita ja niikumpi. Periaatteessa pystyykö tässä pystyy vissiin switchaa tätä, että millä tätä hävitettäänkin. Niin ei pysty switchaamaan, että tota millä kiekolla menee. Ja mä en kyllä tiedä, uskallaks mä kyllä oikeesti niinku betata, koska mä tälläkin hetkellä aika pahasti häviämässä. Tääkö sitä aika vaikee? Tässä ei mitään, jos tässä olisi sellainen niinku nuoli, että se näyttäis mihin. Ja nyt me saatiin aika hyvin näytä. Eee, just kun me oltiin voittamassa. Ja jos olisi sellainen niinku nuoli, että... Jos
asunut etsis oikeesti aika lähellä. Mä olis nuoli, et näkis tarkalle, et mihin se on menossa. Nyt viimeinen. Come on, ei! Eiks nyt oo kaikki? On. Nice. Pitäisikö meidän round 2? Okei. Pystykö mä niinkun... Joo. Mietit, että voitais periaatteessa ottaa... vähän niinkun saves kumpata. Koska musta tuntuu, että vähän näitä pearlejä pitää periaatteessa kerätä. Niin ja mä en halua hävitä mun kaikkia rahoja, en ota sitä. Ja voitais tätä pearlia koittaa, mä en tiedä pelaaks jotenkin sit paremmin tossa. Paremmin sit tässä. Mitä se huutaa siellä? Tonni vastaan pearl, okei nyt. Nyt on tosi kyseessä. Ohi, miten sä voit viettää tosta ohi? Come on! What the? Ei mene kyllä hyvin. Ei, miten sä voit vetää... Mähän häviin tän niinku saman tien. Tosi, tässä oli vissi niinku kaks roundi. Joo. Katsotaan, tuleeks se saman tien. Olisiko se kahdesta erävoitosta? Se voi olla. Tehänpä tää. Tää on oikeesti niinku yllättävän vaikeeta. Siis toi on niinku ihan hanurista, kun niitä sieltä tulee kiekkoja vastaavaksi. Se periaatteessa tähtää oikein. Niin. Se on niinku pokkaan. Ei mikä tää, meillä on ihan paska angle. Harmittaa. Harmittaa onneksi. Ei siis nyt mä nyt meni. Tää metalli, joo hävis. Joo. You lose the game. Joo. Siis se vielä niinku nauraa paskasesti. Joo, ehkä me ei nyt tätä ruveta hinkuttaa. Tässä mä ajattelin, että jos olisi ollut tosta helppo voittaa, niin olisi voinut ottaa, mutta... Mut joo. Eikä mä varmaan lähetä täältä baarista mene. Baarista menee, joo. Mitäköhän me sitten tehdään? Kai me vaan tutkitaan näitä paikkoja, koska siis mä... Vaikka mä tosiaan pikkasen vilkasin... We need a special key. Okay. Pikkasen vilkasin walkthrough, niin siis en siis käytännössä kattonut mitään, että mä oon ihan pihalla, että mitä tässä nyt kuuluu tehdä. Mutta ei se mitään, tutkitaan. Ei oteta niin vakavasti. Mutta tosiaan just sellaisia sen kaltaisia, että jos mä jotain selkeästi on ymmärtänyt, niin niistä saa ehdottomasti pikkasen backseat, että niin kuin just se tää valokuvaussysteemi. Että mikä tässä nyt on idea. Niin tällaisista saa kyllä ehdottomasti vinkata. Muuten nyt ei ehkä ihan hirveästi tarvii, mutta... Hi Nori. Hi Jade. Hungry? Don't forget to put your card in the decoder, please. Account identification. Okay. Okay. Eli 3 000 pearls seistä, niin sen pystyy ostamaan. Box of K-Bats, niin on niitä hiilijuttuja. PA1. Just this. Aha, mä niinku tissin ostin sen saman tien. Good work. Your energy... Niin siis oliks tää niinku... No niin, no joo. Kyllä mä nyt siitä voin 1500 maksin. Oliks sä muuten... Sä oot vissiin... Onks sä ihminen? Olit sä vissiin ihminen? Tänne ei varmaan pääse. Access reserved to residents or those possessing a city pass. Joo, okei. Eli eipä me nyt täällä nyt hirveästi kyllä päästä mihinkään tällä hetkellä. Sä oot... Kai sä oot ihminen. Vähän tulee sellainen... Racist olo, kun pitää vain niinku katsella, että minkä sä oot muuten. Sä oot... lintu. Aguilus sapiens. Great, I can start a backup. Kiitos, 3 hunttia siellä. Kohta me saadaan pearli. Sähän vissiin... Mitä sä teit? Hello? Before getting started, if you wanted to do business... Joo. Mä muista käytiä tässä, mutta mä muista miksei jotain. Hi. Is there a problem with your member? Niin, siis ostettiinko me näiltä ne niitä ihme lehtijuttuja tai muuta. Joo, tais olla joo. Oliko siinä muuten itseasiassa tässä porukassa? Sä oot... Mä vissiin hattu.
Sä oot joku... Mikä tää on? Miks sä tunnen lähellä? Mä pois. Joo, joo. Bad frame. Aha. Pitääkö mun... Pysähyppä nyt. Ei mä sua halun, sä oot sut. No. Nice! Walrus Sabre. Oli se niinku Walrus. Mä rupesin miettiä, mikä joku hylje tai joku vastaava se oli, mutta se on Walrus. Näin se olikin. Joo, vielä tarvittais kaksi kuvaa. Otas Pearl. Black Pearl. Me vissiin lähetään sit... Oliko täällä itseasiassa muuta mitään? No me ei varmaan päästä tonne. Joo, emme varmaan sit muuta täällä tehdä. Et joo, periaatteessa saatiin vaan kuvia. Meppä päistä. Okei. Se Black Islehan oli tosiaan tuolla. Ui vitsi, kun tää on ihan villi taas. Miten tää, oliko tää muka näin villi viimeksi? Jotta mistä me saatiin boost? Ei siitä aina. Space, joo. Ja siis tuolta me tultiin. Miten pitäisikö mennä nyt täällä? Hovercraft races? Hovercraft. We can go if you wanna. We can make us some big money. Uskalletaanko me? Meidän pitää itse kyllä repaira. Mistäs tää nyt toimii? Onko se Goo? Oli. Ja me voidaan koittaa. Tää on siinä mielessä vähän hankala, että tosiaan toi FPS vähän heittelee. Okei, no ehkä mä sitä rupeen nyt selittää. Yes. The rule is simple, a pearl to the winner, and the next three qualify for the following race. Joo, ei tässä, pitääkö mä niinku ite betata tähän jotain vai? Tästä tulee kyllä tää kamera. mitäköhän tästä tulee? The whips, the weak, and the wusses! Still have three... Rekord 5-9-30. Okei, okay. Tosiaan voittaja vaan vissiin. Lähteekö tää niinku... Onks tää niinku... Okei. Okay. Vissiin spacea paino. Näköhän tästä tulee! Siit välistä. Joo. Jotenkin vaan tulee niinku... Jos joku on kattonut... Miten tästä... Meidän kääntymisessä kestää 5 vuotta. Mä en säkeästi tajuu nyt jota. Jotenkin tulee vaan mieleen... Mafia 1:n pahamaineinen tota... No kai mä pidän boostia koko ajan, kun eihän tässä vissiin mitään... Mitään niinku rajoitus periaatteessa. Okei, niin tässä on 2 kierrosta. Okei, come on. Meillä on 3. Ei riitä, me oltiin alussa niin... Niin pihalla tästä. Mä en tosiaan tajunnut, että mähän käytän tietysti tätä boostia koko ajan. Ja mä taitan jäädä kakkoseksi. Eikö last lap? Okei. Okay. Ei toi ennätys on noin kova. Ei, miksi? Okei, vielä on se omat, vielä on saamat. Nyt pitää päästä. Nyt jaa, jääpä kiinni! Ulkku. Vaan viimeinen suora. Nice. Olihan tää helppo. Mä en tiedä, mikä tää musiikki on. Sillä joku oma elämänsä. Rocki. Stara. Voitettiin heti. Mikä? Nice. Saatiin meidän kuollamas Pearl. Tää me tosiaan käytettiin jo. Joo, sold. Okei. Okay. Ja saatiin vielä raakit tonni. Ei huono yhtään. Mihin muuten meillä itseasiassa... Hetkinen. Mä pääsin miettiä, että... Otettiinko me sittenkään sitä loadia, että menetettiinkö me se tonni sille? No joo, ihan se on. Se meni. Okei. Ja... Se olisi race 2. Kai me vedetään toiset samalla. Tää on varmaan tietysti pahempi. Hetkinen, kamera. Niin, jotenkin tästä tuli mieleen se Mafia 1:n pahamaineinen kisa, missä meillä oli silloin aikanaan. Kauan aikaista, kun sitä pelailua tehtiin. Lievästi sattuu vähän niinku ongelmia. Just tällainen niinku vanhan pelin, vähän ehkä kömpele.
kempelät ajomekaniikat. 2.28 rekordi, eli varmaan 3 minuutin reissi. Aika hetkinen. Pystyn niinku vaihtaa. Onks tää ennäs niinku peruuks? Mitä haju? Eikö niin, se on vaan niinku boosti, niin. Nyt muistetaan, eli periaatteessa koko ajan boost. Tää tuntuu kääntymäänkin paremmin tyyliin melkein tän boostin kanssa. Ui, sot. Oot. Mitä tapahtuu? Mikä tää kamera kulma? Enhän mä pääsen näistä ohi, näähän on... Siis mikä tää kamera kulma on? Siis enhän mä niinku... Sit mä oon tän perseessä. Ei, okei, se oli itse asiassa oikaisu. Haha! Tiesi se koko ajan. Ja nyt kamerakulma ehkä tuli silleen vähän taas järkevämmäksi. Okei, kolmanteen aikaan kierroksen jälkeen, ei paha. Tääkin on vissiin vaan sit niinku periaatteessa 3 kierrosta. Tää on vaan pitkiä nää kierrokset. Kohta ollaan taas siellä niinku hirveessä kamerakulmassa, no se periaatteessa alkoi jo. Tietysti mehän saadaan tähän kaikenlaisia upgradeja, että se voi olla, että meidän ei vielä edes tavallaan kuuluis pärjätä näissä. Ehkä ainakaan näissä vähän pidemmälle. Ehkä toi eka nyt. Ei, mun olisi pitänyt ottaa se oikaisu perissä. No joo. Me kakkosen on suunnilleen hyvällä etäisyydellä tähän. Kyllä viimeinen kierros. Kyllä mä nyt mä uskon mun mahdollisuuksiin. Siitä vielä boostit. Ja ohi, kyllä. Sit vaan pidetään meidän johto. Hodi hodi! Siis täytyy sanoa, että tähän mennessä tää soundtrackilla on kyllä tosi loistava. Jotenkin niinku... Just niinku tosi erilainen mitä videopeleissä. Wow, mitä nyt tapahtuu kameraan? Mitä nyt tapahtuu? Mitä nyt? Okei. Tää peli vissiin ehkä nyt rupee räjähtää käsi. Ah, voitettiin. Mä en tiedä mitä. Siis melkein vedettiin rekordi saman. 2 sekuntia jäätä. Mä en tiedä mitä tossa tapahtuu voi kameraan. Se oli aika hirveen näköistä. Voitettiin sekin. Taas olis Pearl. Onhan tää helppo. Nice. Niin näitä onkin lisää. Niin joo, me katot... Jaa. Sitä mä vähän mietinkin. Siis kuinka paljon näitä on? Eihän näitä näin montaa vaan. Onko näitä olla 100? No pakko, 88. Ja mä katsoin, että niitä oli vaan tää niinku ensimmäiset niinku... 8. Okei, okay, eli on tässä muutama hassu. Muutama hassu Pearl. Joo, niin sain reis 1, reis 2. Täällä ei muuta oo. Okei. Okay. Hoitettiin ne. Saatiinpa ainakin mashi. Mashia ja tota... Niin se on reis. Niin, eli täällä ei ollu muuta. Wow, vitsi. Tää kamera on kyllä. Mä tuun varmaan valittaa koko pelailun ajan tästä. Sellaista se on. Mä mietin, että pitäisikö meidän nyt käydä siellä ostaa... ...juttuja. Vai tota... Ehkä me nyt koitetaan, että päästäänkö nyt sen Black Island. Sehän oli täällä. Kokeillaan päästäänkö me tätä kautta sitten. Joo. Eli Black Isle oli siellä. Tästä näyttää tää kartta. Nyt me ollaan niin, eli nyt me tultiin. Me yritettiin tuot oikeata reunaa silloin viimeksi. Sieltä ei päässy. Katsotaanko täällä jotain muuta. Factoryhän meidän ei tarvi mennä. Nyt sinne ei pääse, mutta pääseekö täältä? Koska täällähän se Black Isle nyt sit on. Land ho, Captain! Black Isle dead ahead! Eikö se oo toi? Oh. Calling for witnesses! The traitors from the Iris Network have landed somewhere on Hillis. Large reward for any information. Okei, okay. Iris Network. Siellä on Black Isle. Käytäpä sitä karttaa, joo.
Pyöritään tästä pikkasen tässä ympärille, josta löytyisi jotain kuvattavaa tai muuta. Mä en tiedä yhtään, onks tänne. Joo, sä olit se, joka et päästänyt meitä sieltä reitille. Hetkinen, mikä se oli? Onks se kuvattava? Vai onks se se... Mehän kuvattiin jo yks. Joo, okei. Okay. Sä oot sitä samaa porukkaa niin sanotusti. Mikä täällä joo, tää on tuottu levissä kartan rajat vastaan. Joo. Ei tää varmaan sitten oo mitään. Kun ei yhtään tiedä, että voisiko tänne olla jotain nyt piiltetty tai... Näinpä vaan. Eipä taida olla. Mihin toi menee? Tää rupes vähän kiinnostaa. Siis siähän on... Onks tää sellainen monsu, jota vastaan ne taistelut? Okei, okay. Pystynkö mä niinku tosta ottaa kuva? Oli vaan miele. Mä veikkaan ehkä, että mä en pysty. Saanpa takapakki. Jaa. Kyllä! Teratosaurus Imperator. Okay, it's filed. Good luck for the rest. 2 000 000! Mitä hel... Meillä on ihan sootanasti rahaa. Ja yksi kuva enää, niin saada Pearlit. Huhhuh. Tää oli ehkä vähän sellainen tietyllä tavalla hitten siihen. Mä vähän veikka. Mä pitän hirveä hitten olla, mutta no, joo. Mä olisin vähän tuo sivuskuva. Okei, sit mennään Black Island. Eiks tässä oli meille reikä? Jotkut voisi sanoa luolaksi, mutta minä sanon reijäksi. Mikäs meillä itse asiassa olisi se kiinni? Mä en niinku unohtaa tätä, minkä takia me tultiin. Pitäisikö meidän lukee joku? Niin täällä oli tää. Tääkö meillä antoi sen tehtävän, eikä ollutkin? Katsotaanpa sit vielä. Okei, sä et itse asiassa... Katsotaanpas... Mails? Niin se oli tää kastellakki. Eli se on meille se tehtäväante. Joo. Niin, eli siis se ei periaatteessa kertonut meille mitään muuta. Joo, toi on se kastellakki. Okei, selvä. Siihen vaan. Parkki. Tuleeks Pagekin mukaan? Tulee tulla. Okei. Käydään... tapaamassa meidän viiksivallu. Onko sieltä niinku virne päällä? Hymyileeksi? Eikö se olikin se huuli? My employer, Mr. de Castellac, like all the inhabitants of Hillis, wish to see an end to this war. The Alpha sections claim to be pushing back the Doms, but they're hiding the truth from us. The Doms' monsters have already invaded every corner of our planet. Okay. 2 specimens have been spotted at the bottom of this mineshaft. If we don't warn the population, their numbers will increase radically. Mr. de Castellac is prepared to pay a very high price to be able to defuse a picture of a pair of these monsters. This is a very risky mission, and you're free to refuse. Well, Doms aren't exactly our best friends. Tell your boss he'll have his picture. Okei, okay, siis tää nyt ei ollu de Castellac, et se on siellä klassisesti limusiinin takapenkillä piilossa. Joo. Mä vaan mietin sitä, että mikäs se oli se näppä, jolla vaihdettiin tota jo tossa. No meiltä on 4 noita. Helttijuttuja. Mä sit mietin, että miten vaarallinen tää nyt on. No, tässä mä nyt säätän ainakin save, jos se ei muu. Se. Mä en tiedä, onko tässä vaan 5 save-slottia, mutta tietysti aina voi overwrittaa, mutta se on hyvä, että tässä on noita save-slotteja, ihan jos sattuu tapahtumaan jotain sellaista, että tarvii sitten palata. Ne on aina ikäviä just... No sanotaan vaikka, että jotkut peliäänet ei nauhoitu tai muuta. Niin jos se on semmonen peli, jossa on vaan yksi save-slotti, niin se oli vähän sitten periaatteessa siinä, että sä et oikein niin mitenkään pysty sitten vetämään uusikseen sitä, mutta vissiin lähdetään sitten tänne. Good luck. And don't forget, Mr. de Castellac wants the male and female on the same picture! Okei, miksi sä huut? Joo, nythän tosiaan varmaan joudutaan taas taistelee. Ja mehän nyt oli vähän ongelmia siinä ekassa, kun se huusi sitä special attackista ja mä en tajunnut niinku... Siinä ei itseasiassa mutta tää nyt tulla mitään kommenttia. Okei, sä hyppäät automaattisesti, nice. Tulla mitään kommenttia, että miten... Hello?
Astacus Erectus. Okay, it's filed. Good luck. Niin mitään kommenttia, että tota, mitä mun olisi pitänyt tehdä siinä. Okay, your roll of film is finished. Nice. Good. I'll transfer a pearl to you, Jade. I transfer a pearl to you, Jade. And I'll recharge your film. Kiitos. Sitten me saadaan seuraavasta. Vissiin kertoo. Mä en rupea näitä pearlia ole, että me voitais kyllä mennä varmaan. No, tän tehtävän jälkeen. Käymään sen. Mutta eikö sitä pitää olla niinku samassa kuvassa? Mutta onks nää niitä, mitä me haluttiin? En mä tiedä. Ootteks te ihan mielessä? Sä et ainakaan mitään hirveen mukavaa ääntä pitää. No, mä etten vielä hyökkää teidänkin. Action. Okei. Okay. Mitä sä teet? No, not equipped for that. Okei. Okay. Siinä on joku juttu. Boosti. Mitä miten boosti? Onko se joku tota... Onko sii? Nothing. Hyvä yri. Okei, okay. Eli täältä meidän todennäköisesti ei pidä viemään. Joo, itse asiassa ei ne muuten tainu, ei ne itse asiassa tän näköisiä tainu ollu ne, mitä meidän piti kuvata. Joo, ehkä toi oli vaan tollain umpikuja. Umpikuja mesta, jossa sai käydä vähän luutta. Mä en tiedä mitä tuolla boostilla tekee, mutta.